toinen joukkue ja pinkillä haiveilla Helsingin seudun kennelpiirin Tokojaosta. Onko kaikki valmista? Paikoillanne valmiit. Hep! Nyt on tiukkaa, ainakin ensimmäisten koirien ja lähettäjien osalta tasaväkistä, ja niin on tämäkin. Tässä pitää ihan niinku olla jälleen kerran tarkkana, sen verran tasaväkistä meininkiä on tällä kertaa. Vielä 2 koiraa jäljellä molemmilla joukkueilla. Ja nyt on tiukkaa, nyt on tiukkaa. Ja näin se on, että ei ollut paljosta kiinni, oli niin tiukkaa. Mutta nyt kiitoksia tässä vaiheessa Tokojaostolle. Hyvän vastuksen annoitte Kompassin toiselle joukkueelle, mutta se on nyt Kompassin taisto. Kompassi, molemmat joukkueet siis finaalissa.